Soitat vakuutusyhtiöön, koska puhelimesi näyttö on rikkoutunut ja haluat tietää, korvaako kotivakuutus sen. Vakuutusyhtiö Omaturva, hyvää päivää. Kuinka voin auttaa teitä? Ikävä juttu. Milloin ja miten vahinko tapahtui? Selvä. Teillä on laaja kotivakuutus, joka korvaa tällaiset vahingot. Voitte viedä puhelimen huoltoon. Tarvitsen vielä henkilötunnuksenne. Omavastuu on 150 €, eli vakuutus maksaa loput korjauksesta. Lähetän teille vahinkonumeron tekstiviestillä. Kiitos.